Okay. Hey guys, what's up? Actor Stud here, and I'm here with Undividual, and as you can see, we kind of fucked up Tamo a little bit, but we're gonna be putting 100 deer in his house. All right, here we go. Whoa, no! Vitu mulkku. Jää kyllä voit hakkee muualtakin kuin ostoksi, jos ei tämä palvelu kyllä. Siis saatanhan nyt saatanhan voitka panu juttu sieltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Bullying Tamo beer cases. Big yikes. Tamo's gonna kill us. Tameo. Tamo, what kind of name is that? What's next? Paymo? Gameo. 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 That's his brand new nickname. Gameo. I think I collected every single one of them. Just drop it all in his shop here. Drop it right on top of him. Just... He's gonna enjoy his Christmas gift. Yeah. Merry Christmas, bitch! He's gonna get way too drunk. Saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla. Nyt saatana alaa heittää mäkkeen sitä itse. Perkele. Vitu mulkku. Painu vittu. Haista pata. Vitu mulkku. Heitä itses mäkkeä, saatanan nulikka. Mene sääkin kotiis. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sinne tähän lihakirvestä? Painu helvettiin, painu helvettiin, painu helvettiin. Haista vittu! Haista paska! Joo joo, ja voita välli. Ei helvettiin. Pfi saatana, nyt saatana nulikka panu. Lähdy saatana siihen, kun se ei saatana, kato nyt mikä siivo tiellä, ei helvetti. Ei saatana moppihakke, eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Aikunen ihminen tuolla tavalla käyttäytyy, saatana. Mitä se on? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikunen ihminen tuolla... Siis saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. That's too much. That's too funny. Mitä se on? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla. Hyi helvetti. Siis saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Helvetti. I'm drinking every single one. Or will. Mitä se on? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla, nyt saatana alaa heittää mäkkeen sitä itse. Perkele. Looks like he's drunk as well. Haista paska! I'm just pouring every single beer. Look how drunk I am. Mitä? Yeah, I know. He doesn't even have a react.
siis saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teille ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Teemo, haista paska. He's losing the battle right now. He's losing the battle. He sucks. He's Ei, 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 siihen, kun se ei saatana, kato nyt mikä siivo tiellä, ei helvetti. Joo, pitää, ei saatana, moppihakki, eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Kaiku ne immene tuolla tavalla käyttäytyy, saatana. No voi nyt hyvään tähän, eikä sinun nyt siihen ois tarvinnut kusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtä pitempään? Voi helvetti. Nyt on hyvä fiilis. Kännissä ollaan, nyt on hyvä fiilis. Vitu mulkku. Ai sanon, täällä on Antti ja Rannan järvi, se kurrasta rannaa. This is gonna be a while. Wait. I'm surprised you haven't already collapsed. What? What is happening with your game? I don't know, I'm super drunk. Way too much it seems. I need to get out of here. Whoa, yes. En ole ostanut alkoholia. Enkä ota. Everything is just distorted. What your time, bitch? Just imagine. Okay, I'm done. Fuck.